Tuommoiset säännöiks ne ei hyvä. Nice, sydäkki! Lisällä tuu tähän. Hyvä. Olisin säikähtänyt, koska... sen kurit menee vähän minne saattaa. Toi oli muuten aika huono taku, että mä menin vaan istumaan siihen paikoille. Mä vaan luotin siihen, että mä todennäköisesti osun siitä flikin. Sehän olis tränkkiä taas. Muista sitten, että seuraava ränkki, mikä sulla on, niin se on kirjaimellisesti sama kuin mikä meillä on nyt jo Wingmanissa. Sä oot kahden päässä globaalista. Tää on surullista.